Varsinaisesti ulospäin sitä akun kuntoa ei oikein näe millään. Jos akun kunnon haluaa tietää millään tavalla luotettavasti, niin se on tehtävä testerillä tai vaihtoehtoisesti ylläpitolaturilla, joka tunnistaa sen akun kunnon sen latauksen yhteydessä. Sitä akun kuntoa voi jonkin verran varjella. On tapoja, millä saa sen akun kestämään pidempään. Esimerkiksi se, että jos tulee niitä pitkiä aikoja, kun autoa ei käytetä, niin otetaan se akku irti, säilytetään akkua viileässä tilassa, joka on myöskin kuiva, oikein päin aina, eli akkua ei saa kääntää ylösalaisin. Tietysti pitkissä säilytyksissä myöskin se lataus olisi sillä akulle tärkeää. Manuaalivaihteisissa autoissa se, että kytkin on pohjassa, kun käynnistetään. Se, että ajellaan välillä niitä pidempiä matkoja, eikä pelkästään lyhyitä kauppareissuja tai vastaavia lyhyitä ajoja. Kaikki sähkölaitteet, mitä autossa käytetään, kuormittaa sitä akkua. Eli se, että esimerkiksi siinä auton käynnistyksen yhteydessä ei heti ensimmäisenä laita kaikkia mahdollisia lämmittimiä, radioita, sähkölaitteita päälle, vaan antaa sen auton käynnistyä ja lämmetä hetken aikaa ennen kuin laittaa näitä kuluttavia laitteita päälle, myöskin säilyttää sen akun paremmassa kunnossa. Kaikissa akkuasioissa autoasikorjaamot palvelevat.